Siis tosi hämmentävää ajatella, että oikeasti parin päivän päästä, niin seuraavan sukupolven konsoleita alkaa löytymään jo ihmisten kotoa. Ja tämähän on suorastaan nyt niinku juhlatilaisuus, koska Sonylta ja Microsoftilta ei ihan kauhean usein näitä uusia konsolisukupolvia tuu. Että nämä kaksi viime sukupolvea on kestänyt semmoinen 7-8 vuotta, joka on siis pari vuotta enemmän kuin mitä yleensä vielä. Ja normistikin se on silleen 5-6 vuoden välein. Ja nyt tosiaan, kun on se poikkeuksellinen vuosi, että uudet konsolit tulee, niin kyllähän mun pitää jotenkin hyödyntää tätä vuottakin. Ja mä päätin nyt kuitenkin sitten tehdä tämmösen videon ennen kuin nämä konsolit on julkaistu. Tämmösen Pleikkari 5 vastaan Xbox Series X videon. Tällaisen, tää ei oo mikään semmonen konsoli. Mä haluun sivistää ja yritän saada teille niinku avointa mieltä, eikä nimenomaan vähentää tällaista konsolisotimista. Koska jotkut asiat on vaan faktoja, ja ihmisten on tosi vaikea myöntää niitä, mutta joo, todennäköisesti tää tulee myös aiheuttaa sotaa ja varmasti paljon dislikejä, vaikka mä kuinka tätä yritän tehdä, joten mä oon niinku varautunut henkisesti siihen. Sori muuten, mä joudun jaarittelemaan näin paljon tähän alkuun, mutta kun mun on pakko vähän niinku rauhoitella tätä tunnelmaa heti alkuun, koska jos mä menen suoraan asioihin, niin ihmiset rupee suoraan spämmimään kaikki idioottimaisia kommentteja, ja mä en halua sitä. Varsinkin siis PC Master Race-tyypit siellä, niin teiltä ei ole kysytty mitään. Siis jos siellä on fiksuja PC-pelaajia, niitäkin näkyy aina välillä, jotka oikeasti ymmärtää, että konsoleilla on paikkansa ja konsolit on oikeasti hyviä vaihtoehtoja tosi usein. Itselläkin löytyy tehokas PC tosta ja pelailen sillä silloin tällä, mutta silti mä tykkään konsoleista ja ostan konsoleita, koska niille on syy. Jos te ette ymmärrä, että konsoleille on niin markkinoilla tosi tärkeä paikka ja konsolit on monelle oikeasti parempi vaihtoehto kuin PC, niin sitten teidän kommentteja ei kaivata. Voin tehdä tostakin jonkun video jossain kohtaa vaan sen takia, että nekin viisastuisi. Mut joo, tosiaan siis tarkoitus puhua Pleikkari 5 vastaan Xbox Series X:stä. Ei puhuta Series S:stä, koska siitä on kuultu pelkkää kuraa tässä kohtaa. Se on ihan hirveä konsoli kaiken kuuleman mukaan tällä kohtaa, joten en voi suositella missään nimessä. Hommatkaa Series X tai Pleikkari 5. Molemmat on oikeasti tosi hyviä vaihtoehtoja noista kahdesta. Mutta tosiaan mä oon jakanut neljään osaan tämän videon. Eka puhutaan tehoista, sitten puhutaan palveluista, sitten puhutaan peleistä ja sitten sen jälkeen puhutaan kaikesta muusta oheisjutusta. Ja sitten heitellään tänne vähän omia arvauksia mukaan, niin sitten voidaan 5 vuoden päästä naurella, että miten väärässä luuki oli näiden veikkausten kanssa ja tälleen. Kuten ehkä huomaatte, ja mäkin tiedostan, niin tää video on tosiaan aika pitkä. Jos te ette oikeasti halua katsoa koko videota, niin te voitte vaan skippaa siihen lopputiivistysosaan ja katsokaa esimerkiksi se. Siinä on ihan hyvin tiivistettynä asiat, mutta mä suosittelen kyllä silti katsomaan tämän koko videon, koska siis tää on ehkä sivistävin video, mikä mä oon käytännössä tehnyt. Ja mä kävin kaikki asiat mun mielestä läpi, mitkä vaikuttaa ostopäätökseen, että kumpi kannattaa hommata ja tälleen. Kävin ne niinku yksityiskohtaisesti läpi, että ei pitäisi jäädä tämän jälkeen oikein mitään kysymyksiä enää. Tämän jälkeen ei tarvitse katsoa oikein niinku mitään PS5 vastaan Xbox Series X videota. Niin sen takia suosittelen katsoa koko videon, saatatte sivistyä tosi paljon, mutta voitte skippaa loppuunkin, mutta jos skippaatte loppuun, niin älkää laittako mitään idioottimaisia kysymyksiä, mihinkä mä oon vastannut tämän muun videon aikana sitten. Mutta joo, eiköhän aloiteta. Ja niin kuin mä äsken mainitsin, niin aloitetaan tosiaan noista tehoista. Tälleen niinku Pleikkarin kanssa kasvaneena ja silleen niinku Pleikkaria ehkä enemmän kannustavana, sen verran mä voin myöntää, vaikka mä yritänkin avoin olla, niin Xboxissa on vaan enemmän tehoja. Dramaattinen hörppäys tähän väliin. Molemmissa laitteissa on siis käytännössä samat prosessorit, mutta tuossa Xbox Series X:ssä näytönohjain on RDNA2-arkkitehtuuriin pohjautuva 12 teraflopin näytönohjain. Ja Pleikkari 5:ssä taas on semmoinen hybridi RDNA 1 ja 2 välillä, ja sitten siinä on 10.28 terafloppia. Kenenkään ei käytännössä tarvi, niin kuin normaalin pelaajan ei tarvi yhtään tietää, mitä noi tarkoittaa, mutta kuten te kuulette, niin Xboxin numerot on isommat, joka niin kuin ihan suoraan tarkoittaa sitä, että siinä vaan on enemmän tehoa. Toki siis toi ero ei tuu ole mikään super massiivinen, että se on ehkä viidesosa niin kuin paremmat grafiikat. Niin tiettäkö siinä kohtaa, että jos pleikkari pyörittää peliä vaikka 1800 niin kuin pikseliä vaakana, eli 1800p vaikka, ja Xboxi pyörittää täytänä 4K:na, eli 2160p, niin se on niinku, silloin kun te sitä pelaatte, niin se on niin minimaalinen ero, että sitä ei kauhean selkeästi huomaa. Eli siis ongelmia näissä tehoissa ei oo, mutta Xboxin pelit tulee todennäköisesti näyttämään pikkusen paremmalta. Mutta pleikkarilla on yksi etu tässä teho-osastolla, ja se on se, että pleikkarissa on nopeampi SSD.
eli siis tallennustila. Näissä molemmissa uusissa konsoleissa siis on siirrytty kovalevyistä SSD:hin, eli Solid State Drivein, eli sähköiseen muistiin, mikä meinaa sitä, että kaikki latausajat on lyhentyy niinku ihan sikana, mikä on tosi mahtavaa. Mutta tosiaan siis Pleikkari Vitosen SSD lataa 5,5 gigabittiä sekunnissa, raakaa dataa ja sitten tuplana se käytännössä kompressoituna. Sitten vastaan Xbox Series X:n SSD, joka lataa 2,4 raakana ja 4,8 käytännössä kompressoituna. Eli siis paperilla Pleikkari Vitosen toi tallennustila on käytännössä tuplasti nopeampaa. Se ei todennäköisesti tule ihan suoraan oleen silleen, että Pleikkari Vitosen latausajat on niinku tuplasti nopeampia, koska siinä muutkin osat alkaa niinku rajoittaa sitä toimintaa. Mutta todennäköisesti latausajat tulee olemaan vaan niinku Pleikkari on niin lyhyitä, että Xbox ei tule pystyyn pysymään niinku konkreettisesti, ei pysy perässä. Tästä aiheutuu kans hirveä kiista nyt, kun monella nettisivulla alkaa olemaan sellaisia vertauksia, että kuinka nopeasti Pleikkari Vitonen ja Xbox Series X lataa. Sitten siinä näkyy sellaisia, että kun ne pelaa vanhaa Pleikkari Nelosen ja Xbox Onein peliä, mitä ei ole optimoitu kummallekaan laitteelle, ja sitten Xbox Series X latasi niitä oikeasti nopeampaa. Joka siis on silleen, että toihan kertoo siitä, että hei, tämähän on nopeampi SSD. Mutta siinä, kun sitä ei ole optimoitu, niin... En tiedä, mistä se käytännössä johtuu, se jossain se on bottlenecki, mutta molemmat pystyis lataamaan tuota nopeampaa. Ja siinä vaiheessa, kun peli optimoidaan, niin ei Xboxi vaan konkreettisesti voi olla yhtä nopea, jos tehot on käytännössä samat ja niinku tallennustilan nopeus on tuplasti nopeampaa. Niin niinku ei se fyysisesti mene silleen, että Xbox Series X, vaikka se kuinka optimoitaisi, niin ei se voi pysyä perässä käytännössä. Ja sen huomaa esimerkiksi siis oikeasti optimoiduissa peleissä, kuten esimerkiksi nyt julkaisupelinä toimiva Spider-Man Miles Morales Pleikkari Vitosella, niin se lataa siis kotinäytöltä niin tyyli 4 sekuntia, niin sä oot tossa niinku pelin valikossa, ja 2 sekuntia, alle 2 sekuntia, että sä oot itse pelissä. Eli käytännössä 6 sekuntia kotivalikosta, niin sulla on se niinku New York siellä auki, täydellä grafiikoilla ja valmiina pelaamaan. 6 sekuntia, se on ihan naurettavan pieni aika. Miettikää, tossa kestäis Pleikkari Nelosella varmaan 2 minuuttia tai jotain tällaista. Niin tolleen, jos ne optimoidaan Pleikkari Vitoselle, niin Xbox ei tuu pysy perässä. Eli tässä siis teho-osasto tiivistettynä menee niin, että Xbox Series X:llä grafiikat tulee näyttämään pikkusen paremmalta, mutta Pleikkari Vitosella kaikki tulee lataamaan pikkusen nopeampaa. Siinä on vaikea päätös, että kumman mä haluan valkata, koska siis... Xbox Series X:nkin latausajat on niin nopeet, niin kyllä mä saatan pystyä ihan hyvällä omatunnolla lataamaan 2 sekuntia pidempään, jos mun pelihahmolla on 10 partakarvaa enemmän, tiettekö? Niin se on semmonen trade-off, että mitä haluaa valita. Mutta todennäköisesti molemmat tulee olemaan tosi toimivia laitteita. Erot saattaa tulla, isoin ero sitten tulee ehkä siinä, että jos toi nopea SSD vaikuttaa myös pelisuunnitteluun, että tulisi sellaisia pelejä, mitä ei pysty kirjaimellisesti pelaamaan Xbox Series X:llä, koska se vaatii sitä ihan sikanopeat tallennustilaa, mutta en usko, että niitä ainakaan ihan kauheasti on tulossa, että se vaatisi sitä. Mutta joo, sekin on mahdollista. Sitten mennään toiseen osioon, eli palvelut. Ja tää on semmoinen asia, että noista tehoista nyt voi kiistellä, kun siinä on hyötyjä molemmilla, mutta palvelut on aika yksiselitteisesti kyllä niin kuin Xboxin puolella. Xboxi vie ihan sikana näitä, koska siis Xboxi siirtyi jo silloin niinku aikaisemmin oikeastaan, että ne rupes keskittyä enemmän nettipelaamiseen kuin mitä Sony, ja Sony on ollut niinku jäljessä koko tämän ajan. Ne on alkanut ottaa kiinni noissa nettipalveluissa, ja Sonyllakin nettipalvelut on nykyään tosi hyviä, niinku peruspleikkari plus jutut ja tämmöset, sä pystyt kavereiden kanssa pelaan kätevästi ja tälleen. Molemmilla on käytännössä hyvät ne, Xboxilla on ehkä vielä pikkusen paremmat ja käytännöllisemmät ja nopeammat, ja varsinkin se, kun Xboxin serverit on yleensä nopeampia, eli sä pystyt lataamaan, tiettäkö nykyään, kun moni lataa digitaalisesti pelejä, niin kun sä lataat vaikka 100 gigaa peliä jostain digitaalisesti, niin on se kiva, että se lataa puolet nopeampaa kuin se, että Sonyn serverit alkaa niinku lagaamaan, koska siellä tosi moni lataa sieltä ja ne ei ole yhtä nopeat kuin Xboxin serverit. Niin. Joten niinku noissa peruspalveluissa ne on aika tasassa, mutta Xboxin isoin etu koko konsolin myynnin kannalta, että siis isoin syy, minkä takia Xbox Series X kannattaa ostaa, jos se niinku haluaa, niin on Xbox Game Pass Ultimate. Ja siis, jos te tiedä, mikä tämä palvelu on, niin siinä tulee siis 15 € kuukausihintaan. Sä saat Xbox Live Goldin, Xbox Game Passin, johonka sisältyy nykyään myös EA-pelit, ja sisältyy myös kohtatyyli Bethesdankin pelit, ja xCloud. Kaikki 15 € hintaan. Eli siis tosiaan Xbox Live Gold on käytännössä täsmälleen sama asia kuin Pleikkari Plussa, eli siis ilmaisia nettipelaaminen, kuukauden ilmaisia pelejä ja niinku
erillisiä tarjouksia niille. Se tulee siinä mukana. Xbox Game Pass, eli siis kai joku yli 100 niinku peliä suoraan pelattavana vaan, että sä voit, hei, voin pelata tota ja voin pelata tota, kaikki on ne pelattavana, mitä siellä kirjastossa löytyy. Siellä on siis käytännössä kaikki Xboxin omat pelit, isot pelit, niinku Halot, Forzat, Gears of Warit, kaikki nämä löytyy. Ja kaikki Xboxin uudet pelit, kun ne tulee, eli sit kun Halo Infinite tulee, niin se tulee myös suoraan esimerkiksi sinne. Nyt sinne on tullut siis samaan palveluun, se on mun mielestä tullut jokain, niin EA:n pelit löytyy sieltä kans. Eli siis heti kun tulee uusi Battlefield, niin se on kans siellä heti. Bam, noin. Ja nyt kun Microsoft omistaa Bethesdan, niin Bethesdan pelitkin on siellä kaikki. Ja sit sä pystyt vielä pelaamaan niitä xCloudin kautta, niinku kaikkia noita pelejä pystyt pelaamaan xCloudin kautta, niinku kännykkään striimata ja pelaa vaikka tuossa bussimatkalla silleen kännykällä. Toki siis hyvä netti se yleensä kannattaa olla, että se toimii, mutta esimerkiksi Suomessa on aika hyvä netti. Niin siis, jos te hommaisitte nämä kaikki palvelut erikseen, niin tosta voisi niinku ihan hyvin joutua maksamaan semmoisen 30-50 euroa kuussa. Ja toi kaikki on 15 euroa kuussa. Eli siis se on ihan käsittämätön diili. Se on tosi paljon pelejä, tosi paljon pelattavaa. Sä et oikeastaan mitään enää tarvittu jälkeen. Sä oot niinku pretty much set. Ja sun ei tarvi ostaa yhtään peliä koko Xboxissa elämänkaaren aikana suurin piirtein. Pleikkarillakin siis on ihan kelpo palveluita. Esimerkiksi Pleikkari Now on ihan kiva palvelu, että pystyy siis striimaamaan vanhoja esimerkiksi Pleikkari 3 pelejä tosi paljon ja Pleikkari 2 pelejä jonkun verran. Mutta ne on toisaalta ihan täsmälleen samannäköisiä, niissä ei ole mitään graafisia parannuksia tai mitään tällaisia, niin sen takia se ei ole mikään super niinku jees, mutta siellä on ihan hyvä kirjasto ja se on niinku mukava palvelu ja ihan niinku ostamisen arvoinen sekin, mutta ei se pärjää Xbox Game Passille esimerkiksi millään. Ja sitten myös tulee Pleikkari 5, tulee se PlayStation Plus Collection, missä on siis joku, oliko se joku suurin piirtein 15 Pleikkari 4 melkein isointa peliä, mitä pystyy suoraan pelaamaan. Toki ne on taaksepäin yhteen sopivia, eikä ne ole mitään uuden sukupolven pelejä, mutta ne on kuitenkin jotain. Ja jos et ole Pleikkari 4 omistanut, niin se on tosi hyvä diili, koska Pleikkari 4 on oikeasti tosi monta hyvää peliä, mitä siinä on. Mutta joo, ei sitä vaan oikein mihinkään pääse, että kyllä Xboxi silti vie tämän niinku palveluosuuden. Tuo Game Pass Ultimate on vaan niin järkyttävän hyvä diili. Sitten siihen kolmanteen osioon, joka siis on tosiaan pelit. Ja tätä mä en voi ylikorostaa liikaa. Koska pelit on yksiselitteisesti oikeasti tärkein asia, niin kuin minkä takia kannattaa hommata joku konsoli. Se on, niin kuin, se on se isoin ostosyy ainakin mulle ja pitäisi olla oikeastaan jokaiselle henkilölle. Koska siis niillä tehoillahan ei ole mitään väliä. Sama maksaisit niin kuin konsolista 10 euroa ja siinä on saman verran tehoa kuin vaikka 3000 euron tietokoneessa. Jos sille ei ole hyviä pelejä, niin sillä ei tee mitään. Ei niillä tehoilla käynnissä tee mitään. Niin kuin konsolissa, jos ei ole hyviä pelejä. Ja siis pelejähän on vaikea mitata silleen objektiivisesti, koska jokainen siellä on pikkusen eri pelimakuja, jotka tykkää eri peleistä ja tälleen. Mutta esimerkiksi jos katsotaan sellaista yleistä tyytyväisyyttä ja niinku arvostelutuloksia, niin siitähän ei voida niinku aika objektiivisesti sanoa, että Sony voitti ton Pleikkari 4 vasta Xbox One kilpailun erittäin ylivoimaisesti. Siis Pleikkari 4 tuli paljon enemmän isoja yksinoikeuspelejä ja ne sai paljon paremmat arvostelut ja keräsi paljon niin enemmän palkintoja ja tälleen. Että Sony voitti ton tähän asti. Ja nyt tulee sitten hei ensimmäistä täyttä spekulaatiota. Mutta mä uskon, että Pleikkari 5 tulee voittamaan Xbox Series X noissa peleissä. Siis tällä me voidaan taas 5 vuoden päästä nauraa, jos mä oon ihan väärässä, mutta mulla on vähän semmoinen kutina, koska mulla on tosi korkea luotto noihin Sonyn omiin studioihin. Että Sonylla on studioita, kuten Naughty Dog, joka on niinku oikeastaan mun lempipelistudio. Ne tekee tosiaan pelejä, kuten Uncharted ja The Last of Usit. Ihan sika niinku panostettu pelejä. Niinku grafiikat on puskettu ihan kaikki irti konsolista. Ja sitten niinku tarinat on mahtavia. Ja niinku jokaiseen yksityiskohtaan on kiinnitetty tosi paljon niinku huomiota. Kaikki on hiottu niinku tappiin asti. Tosi lahjakas studio ja tälleen. Esimerkiksi sen takia Naughty Dog on niin rakastettu, kun ne kaikki pelit on niin sairaan niinku hyvin tehtyjä ja kasattuja. Sitten on myös niinku Santa Monica, joka tekee esimerkiksi God of War, joka toi God of War 4 oli tosi jees peli. Insomniac, Spider-Man oli ihana peli. Ratchet & Clankit on tosi kivoja pelejä. Sitten esimerkiksi Guerrilla Games justiin, joka tekee Horizonin. Horizon oli mahtava peli ja nyt tulossa esimerkiksi 2. Niin Sonylla on vaan tosi monta tommoista tosi vakuuttavaa studioa, jotka osaa vetää niinku tosi hyvin tehoja irti noista niinku Sonyn laitteista ja ne pelit on tosi panostettuja. Niin sen takia mä uskon, että Sony tulee hallitsemaan. Toisaalta siis Xboxihan on yrittänyt ottaa hirveästi kiinni, koska ne itsekin totesivat, että ne hävisi ihan totaalisesti Pleikkarille tässä viime sukupolven aikana. Niin Xboxihan siis on ostanut tosi monta studiota itsellensä.
Mutta tosi moni noista studioista on ollut semmonen, että ne on vähän arpapeliä. Että tuleeko ne tekemään, ne ei todennäköisesti tule, ne ei ole yhtä lahjakkaita ja yhtä isoja studioita. Niin Xboxille saattaa tulla enemmän sellaisia niinku kiinnostavia OK 10 tunnin pelejä esimerkiksi. Mutta ei sellaisia oikeasti mestariteoksia, minkä takia mä esimerkiksi ostan konsoleita. Koska mullakin on nykyään niin rajatusti aikaa, niin mä kerkeä pelata muuta kuin oikeastaan niitä parhaimpia. Niin mä pelaan mieluummin tietysti ne parhaat ja skip kaikki semmoiset OK-pelit. Kun ei mulla aikaa pelata, tiettikö, palkkaa. Mä veikkaan, että Xboxilla tulee enemmän sellaisia niin kuin OK-pelejä, koska niillä on niin paljon studioita nykyään, mutta niillä ei yhtä lahjakkaita studioita juuri ollenkaan ole. Tai näin mä väitän. Toki ne voi kehittyä, ne voi kasvaa, mutta tää on mun veikkaus tässä kohtaa. Paitsi tässä on yksi iso kysymysmerkki, ja se on tosiaan se, että Xboxihan osti Bethesdan nykyään, joka siis Elder Scrollsit, Doomit, Wolfensteinit, niin ihan sikana näitä, niillä on joku 8 studiota, ihan sikana tunnettuja pelisarjoja ja tosi hyviä pelejä. Mutta siitähän ei ole varmuutta, että tuleeks ne olemaan täysin Xboxin yksin oikeuspelejä. Ne tulee toimimaan vieläkin tosi itsenäisesti, ne tekee omia päätöksiä, ne tekee omat pelit, todennäköisesti rahoittaa itse omat pelinsä käytännössä, eikä ne ole Xboxin niin kuin lompakolla koko ajan pyytelemässä rahaa. Ja sitten taas, jos tekee noin isoja pelejä, ja niille ei ole täyttä niin kuin sellaista Xboxin tukea, että Xboxin rahoittaa kaikki pelit, niin siinä kohtaa riittääkö niillä budjetti, niin kuin, jos Xbox ei myy esimerkiksi tarpeeksi hyvin, niin riittääkö niillä budjetti tehdä niitä niin ison koko luokan pelejä? Saattaa olla, että ei. Jos ne tulee olemaan Xboxin eksklusiveita, niin tää tasoittuu tosi paljon tää ero, minkä mä näen tällä hetkellä. Mutta jos ne ei oo, niin sittenhän se on aika ongelmatilanne. Varsinkin, koska siis Xboxilla on vähän se tilanne, että niillä ei ole kauheasti omia isoja sarjoja. Halo on niinku ihan pirstaleina tällä hetkellä. Kyllä tiedän, että se on mennyt ihan farsiksi se touhu ja niillä ei oikein tunnu, että kellä ei ole mitään niin kuin suuntaa sen pelin kannalta ja siinä on niin kuin purkalla ja Jeesusteipillä kiinni tällä hetkellä se kasassa. Gears 5 tuli vähän aikaa sitten, niin uutta Gearsia varmaan saa odotella hetken aikaa, joten sekään ei ole vielä vähän aikaa tulossa. Ja sitten esimerkiksi Forza, mikä taas on Xboxin iso sarja, niin Forza on mahtavia, mutta voiko sä enää niinku kauheasti tarjota sellaista uutta, että hei, tän takia mä haluan ostaa, että sillä on uusi Forza-peli, koska joko ne on niitä perusajopelejä, missä on paremmat grafiikat, tai sitten se on Horizon, mikä on siisti, ja siinkin on paremmat grafiikat, mutta siinä ei niinku mitään sellaista käännös mullistavaa ei pysty tekemään, mikä on silleen, että hei, nyt mun pitää hommaa uusi Xboxi sen takia. Niin sen takia mä uskon, että pleikkari tulee viemään nämä pelit kyllä. Mutta aina löytyy joku 7 muttaa mulla näissä. Mutta yksi mutta mun täytyy vielä tähän sanoa. Ja se on se, että Xboxilla on tosi tosi vahva toi taaksepäin yhteensopivuus. Että Xboxiltahan löytyy ihan sikana noita, niinku, että sä pystyt pelaamaan alkuperäisen Xboxin 360-sen ja nyt tietysti Xbox Onein pelejä tuolla Series X:llä. Ja siis Xboxilla se, miten se tekee niin oikein, on se, että sä pystyt pelaamaan niitä vanhoja pelejä graafisilla päivityksillä. Esimerkiksi pelaat niinku Xbox 360-sen Red Dead Redemption 1, niin se pyörii Series X:llä 4K:na. Joka on sille, että sehän alkaa näyttää oikeasti melkein nykyiseltä peliltä. Ja siis ihan niinku mä tiedän, että tää on oikeasti aika iso juttu, koska mulla teki yhdessä kohtaa mieli ostaa Xbox One X tossa niinku koko vuosi takaperin. Ihan vaan sen takia, koska siellä on taaksepäin yhteensopivana SSX3, joka on mun lapsuuden ja vieläkin yksi mun kaikkien aikojen suosikkipeleistä. Ja se pyörii tosiaan niinku tyyli 4K:na Xboxilla. Niin ihan ton takia mulla tekisi mieli hommaa semmonen niinku uusi konsoli. Tiettäkö, vanhaa peliä varten, niin kyllä toi on aika iso juttu. Sonillakin siis pystyy jonkun verran pelaamaan vanhoja pleikkaripelejä, mutta kun niissä ei ole mitään graafisia parannuksia oikeastaan, paitsi pleikkari 4:n peleissä. Ja ne tulee kans pyörimään aika hyvin, kun ne kaikki tehoja on enemmän, tiettäkö. Mutta joo, niin taaksepäin yhteensopivuus on peleissä semmonen etu Xboxilla kyllä ehdottomasti. Minkä Sony pystyy kyllä korjaamaan, jos ne näkee sikana vaivaa, mutta en usko, että ne tulee saamaan sitä kiinni ainakaan vielä moneen vuoteen. Mutta joo, veikkaa tosiaan pleikkarin voittoa näissä peleissä. Saa jää nähtäväksi. Ja sitten päästään siihen viimeiseen eli neljänteen aiheeseen, joka tosiaan on kaikki muut jutut, mitä mä nyt en ole tähän mennessä maininnut vielä. Tosi iso juttu on, mitä varmasti moni ei ole sitä videon aikana vielä ajatellut, niin on se,
että Pleikkari Vitosessa on täysin uusi DualSense-ohjain. Siinä on siis paranneltu ja muun muassa se, että siinä on tärinäominaisuus on niinku tosi tarkka. Siinä on niinku erilaisia tärinöitä ja niitä on eri puolella sitä ohjainta ja tälleen. Sitten samalla myös ne liipasimet siellä takana, niin niissä ne jännitykset pystyy muuttumaan lennosta. Eli esimerkiksi jos sammut jollain pistoolilla, niin se on pystyt painamaan sitä helpommin todennäköisesti kuin se, että jos sä painat jollain vahvemmalla rynnäkkökiväärillä, niin sitten se voi olla niinku pitää painaa lujempaa sitä liipasinta. Niin tuossa on pari siis tuollaista selkeästi uutta ominaisuutta. Hienon kuulosia, onko niistä käytännössä hyötyä, niin taitaa oikeasti olla, koska siis nyt kun moni niinku arvostelija ja tämmönen on saanut jo Pleikkari Vitosen käsiinsä, niin oikeastaan jokainen melkein, ketä mä oon seurannut, niin on kehunut sitä tosi paljon ja silleen, että hei, tää on isompi juttu kuin mitä mä osasin odottaakaan. Et se alkoi mun mielestä, että joku Dave 2D laittoi semmosen video, että hei, tää on oikeasti aika iso myyntipointti, että tää ohjaaja on ihan mahtava silleen, että nämä ominaisuudet oikeasti vaikuttaa pelaamiseen. Sitten sen jälkeen MKBHD, siis meidän Marques, niin kaikki tietää, että jos Marques sanoo internetissä jotain, niin se tarkoittaa, että sen täytyy olla totta. Mikään ei ole totta ennen kuin Marques on se sanonut. Sekin kehu noita. Ja sitten nyt myös, kun on tullut Pleikkari Vitosen ja näiden arvosteluja, niin kaikki on kehunut sitä ohjainta. Niin tää saattaa olla oikeasti tosi iso myyntipointti. Toki sitä on tässä vaikea videolla tälleen, mullakaan itsellä ei edes oo sitä, niin mulla on vielä ekstra vaikea. Mä yritän vakuutella sitä, että joku toinen on kehunut mulle ja mä yritän kehua vielä teille. Ja kaikki vielä videon välityksen, se ei kauheasti ehkä toimi. Mutta katsotaan sitten, kun tulee kauppoon, niin saattaa olla iso juttu, kuulkaa. Tietysti Xboxilla on vaihtelevasti semmonen pikku temppu, että niillä taas ohjain näyttää käynyt samalta kuin Xbox Onein. Ja se näyttää oikeastaan samalta ja toimii samalla tavalla niin kuin ihan sen takia, että vanhat ohjaimet toimii tuossa Xbox Series X:ssä. Tosi oudosti selitetty, mutta siis kaikkia vanhoja lisälaitteita, kuten ohjaimia ja kuulokkeita ja tällaisia, niin pystyy käyttämään myös Xbox Series X:ssä, joka on siis silleen mahtavaa, koska jos sulla sattuu olemaan kaksi ohjainta, mullakin on kaksi Xbox Onein ohjainta, vaikka mulla ei ole Xboxia, niin tiettäkö, jos mä hommasin Series X, niin mulla on heti valmiiksi kolme ohjainta, koska siinä tulee yksi mukana, tiettäkö. Niin se on tosi iso etu, kun ne ohjaimet kuitenkin nostaa hintaa heti, kun haluaa pelata jonkun Sackboyn, vaikka Pleikkari Vitosella julkaisupäivänä kolmen kaverin kanssa. Niin sun pitää ostaa kolme ylimääräistä ohjainta, ja se on heti niinku aikamoinen summa heittää. Niin niitä on silleen etu, mutta toisaalta mä ehkä otan silti itse henkilökohtaisesti mieluummin uusia ominaisuuksia tälleen, kun kuitenkin tää on seuraavan sukupolven konsoli, ei mikään saman sukupolven, tiettäkö lisäys, vaan tää on seuraavan sukupolven konsoli. Se olisi kiva, jos molemmat toimis. Ja olisi silleen, että uusia ohjelmia myydään, mutta tosiaan Pleikkari 4 ohjelmilla pystyy pelaamaan kyllä Pleikkari 4 pelejä Pleikkari 5:lla, mutta muuten ne ei toimi. Kaikkia Pleikkari 5 pelejä pystyy pelaamaan vaan Pleikkari 5 ohjaimella. Vitsi, kun oli vaikea selittää. Eiköhän se siinä. Kuitenkin. Siinä oli tosiaan kaikki tämmöiset niinku konkreettiset, ehkä tämmöiset ostopäätökseen vaikuttavat asiat. Sitten on tosi paljon sellaisia suoraan ihan oikeasti henkilökohtaisia asioita, mistä niinku voi kiistellä, että jotkut nyt tykkää enemmän vaikka Pleikkari Vitosen tosta niinku ulkonäöstä, tai jotkut tykkää enemmän Xboxin käyttöjärjestelmästä, tai tällaisia, mistä niinku tavallaan en mä voi ottaa silleen kantaa, että molemmat hoitaa hommansa ihan hyvin, ja ihan se on enemmän niinku mistä itse tykkää, niitä on paljon. Sitten esimerkiksi semmoinen, että millä kaverit pelaa, niin sehän vaikuttaa myös monen ostopäätökseen. Mutta se on semmoinen, että mä en voi niinku kommentoida tota noin. Mutta yksi asia on jännä, että onko tullut mieleenkään, että mä en ole koko videon aikana vielä maininnut kertaakaan hintaa. Ja se on kuitenkin tosi iso juttu yleensä. Tosiaan siis seuraavan sukupolven konsoleista halvinhan on Xbox Series S. Mutta tosiaan siis me ollaan kuultu siitä pelkkää paskaa tässä kohtaa. Liian vähän tehoja, pelit ei pyöri, ei oikein mitään pelejä. Se on tosi huono ostos niin kuin kaikilla mittapuilla mun mielestä oikeastaan tällä hetkellä. Saattaa muuttua joskus, mä saatan olla väärässä, mutta ei olla kyllä kuultu kauhean hyvää. En suosittele. Mutta niin kuin oikeista seuraavan sukupolven konsolista, missä on myös niin kuin seuraavan sukupolven tehotkin, on tosiaan Pleikkari 5 All Digital Edition, tai mikä se Digital Edition, se missä ei ole levyasemaa. Eli siis siinä on täysin samat tehot kuin mitä Pleikkari 5 levyasemallisestikin, mutta se maksaa 100 euroa vähemmän. Se on se 450 suurin piirtein, 430, mitäköhän sen tonkaan. Olisiko 430, millä sen saa halvimmillaan? Jos te asutte jossain korvessa ja teillä ei ole pelikauppaa tai te ette halua tilaa postissa, niin silloin voitte hommaa tonnoin, mutta muuten mä itse suosittelen melkein sitä levyasemallista, koska
niinku levyllä saa yleensä pelit halvemmalla. Joten kun te hommatte 10 pelin, se on maksanut itse jo todennäköisesti takaisin. Sitten voitte ostaa myös esimerkiksi kaverilta jotain vanhoja pelejä tälleen. Niin sitten se maksaa jo parissa sellaisessa itsensä takaisin, kun ei tarvi hommaa niinku jostain pleikkaristoresta 70 näitä pelejä esimerkiksi. Mutta tosiaan jännä juttu on se, että Xbox Series X hän on halvempi kuin mitä Pleikkari 5, se levyasemallinen versio. Eli sä saat kirjaimellisesti enemmän tehoja niinku halvemmalla. Joka on itse sama tilanne. Ei yhtä pahasti todellakaan. Tää on erittäin silleen, että tehoja on melkein saman verran ja hinta on melkein sama. Se vähän päältä 500 molemmissa. Ei siinä käytännössä ole juuri mitään merkittävää eroa, mutta se on jännä, että tämä kääntyi toisinpäin, koska Pleikkari 4 taas silloin, kun se julkaistiin, niin se oli halvempi kuin Xbox One ja tehokkaampi. Mutta siinä oli ihan selkeä ero, siinä oli selkeä ero tehoissa ja selkeä ero hinnassa. Nyt se on aika minimaalinen. Mutta joo, kaikki tämä mun mielestä viittaa siihen nytte. Tämä on niinku tämmönen koko videon conclusion alkaa tästä, niinku, että tässä niinku, miten koko tämä seuraava sukupolvi tulee menemään. Niin. Tosiaan tosi ihanan kilpailullinen sukupolvi on taas vaihteeksi tulossa. Tai siltä tämä vaikuttaa, koska siis molemmilla on hyviä etuja. Koska siis Xbox Series X on käytännössä, no mä sanoin tässä kohtaa, että halvempi, koska samat ominaisuudet, jos haluat levyaseman, niin se on halvempi, siinä on enemmän tehoja, pleikkaristossa on nopeampi SSD, palvelut on paremmat Xboxissa, pleikkarilla on todennäköisesti pikkusen paremmat pelit. Pleikkari vitosella on uusia niinku tällaisia ohjainominaisuuksia, tällainen seuraavan sukupolven ohjain. Xboxilla toimii vanhat ohjaimet. Tällainen tässä on niinku tosi paljon kilpailua ja oikeesti mä näen ihan hyviä syitä hommaa kumpi tahansa laite. Eli jos te vaan pystytte olemaan, älkää olko silleen fanipoika, että hei mä hommaan tämän, koska mä oon aina ollut Xbox-fani. Jos teidän mielestä pleikkari on nyt parempi, niin hommatkaa pleikkari. Jos teidän mielestä nyt Xbox vaan hei, se muuten on parempi. Niin kuin ihan rehellisesti pystytte itselle sanomaan, että se on parempi, niin hommatkaa se. Todennäköisesti molemmat tulee olemaan hyviä laitteita. Että tosi kilpailullinen sukupolvi todennäköisesti tulossa. Mutta mä itse kyllä veikkaan, että pleikkari tulee tämän viemään vaan se teki, että mä veikkaan, että pelit tulee olemaan parempia. Ja sillä pystyy myymään konsolit. Esimerkiksi Nintendo Switch on se tietysti hieno konsoli, semmonen tosi siisti teknologialaite, mutta vaikka se maksaa aika paljon ja siinä ei ole tehoja, niin se myy sen takia, koska siinä on ihan pirun hyvät pelit. Niin. Mä veikkaan tähän samaa tyyliä esimerkiksi pleikkarilla tapahtuu. Mut joo, semmoiset karseet veikkaukset tähän näin vielä. Et sanotaan, että siinä 5 vuoden päästä esimerkiksi, niin pleikkari on myynyt 1,43 kertaa Xboxien määrän. Toi on mun veikkaus, toi on mun kerroin. Ihan niinku tyhjästä heitä, ei mulla ole mitään tieteellistä pohjaa tähän. Mä sanon, että pleikkari myy niinku 43% enemmän kuin Xboxi. Joka meinaa siis sitä, että sanotaan, että Xbox Series X, mä en tiedä pitääkö laskea S-säkin tähän mukaan, mutta Xbox Series konsolit on myynyt 87 miljoonaa silloin 5 vuoden päästä. En mä tiedä, se on vähän aikaisin. Onko se vähän liikaa? No mutta kuitenkin sanotaan 87 miljoonaa, jolloin sitten pleikkareita, jos sen kertoo 1,43, niin pleikkareita olisi myyty 124,4 miljoonaa. Siinä on mun veikkaukset. Toi 5 vuotta on kyllä ehkä vähän liian vähän. Sanotaanko sitten, kun ne konsolit, sit kun tulee seuraavat konsolit, eikä sellaiset puolittaiset Pleikkari 5 Pro tai tälleen, vaan seuraava Pleikkari 6 esimerkiksi, niin siihen mennessä, niin noin on ne myyntiluvut, mihinkä nää päätyy, nää konsolit. Katsotaan. Joo. Saattaa kuulostaa aika jopa niinku korkealta, mutta pelaaminen on koko ajan suositumpaa ja tälleen, ja ihmiset hommaa koko ajan uusia konsoleita ja tälleen. Noinkin on hirveä kysyntä ollut noista uusista konsoleista, joo niin. En tiedä. Ja nyt on taas jopa semmoinen, että on sukupolvellinen ero, että Pleikkari 3 ja Pleikkari 4, niin grafiikat päivittyy aluksi erittäin pikkusen, että piti katsoa meidänkin jotain pikseliä, silleen, että hei, tuossa on enemmän pikseleitä ruudulla, se piti niin laskea jostain freeframeista, mutta nyt tulee varmaan ihan selkeästi näkyviä eroja taas oikein. Ei nyt tietenkään sama kuin jostain 8-bittisestä, niin Nintendo siirtyy 64-bittiseen, niin se tosiaan, ooo, mitä? Ei se kyllä siirtynyt suoraan, mutta siis niinku 16-bittisestä 64 vaikka, niin sekin on silleen, aah, mitä. Mut joo, ei tietenkään silleen. Mut joo, hei. Saatte ihmeessä laittaa kommentteja, kunhan te ette ole idiootteja. Jos te niinku yritätte mollata niinku jompaa kumpaa konsolia, ja varsinkin silleen, että te mollaatte toista ja yritätte ylistää toista, niin sitten olette kyllä idiootteja. Niinku sitten olette vaan oikeesti tyhmiä. Ei millään pahalla. Koska molemmat konsolit on tosi hyviä laitteita. Jokainen henkilö saattaa tykätä eristä, ja ihan hyviä perusteluita on. Molemmille. Joo. En mä tiedä, pitäis varmaan tehdä semmonen PC vastaan konsolikin jossain kohtaa, niin sit PC pelaa, et saa äänensä johonkin kuuluviin, mutta vitsit kun mä jaarittelen ihan liikaa näin videoilta, tästä ei tuu mitään oikeesti.
Eiköhän laiteta konsoli sodat taas, täysillä käntiin siellä kommenteissa. Kaikki hakee soihdut ja taalikot ja pistetään kunnon sotaa siellä käntiin, vaikka tän videon tarkoitus olikin pelkästään siivistä. Ja yrittää saada tätä avoimuksia, kun ajattelen kaikki näitä asioita, mutta minkä sille voi, kun tää on niin kriittinen asia ja joidenkin täytyy olla vaan idiootteja, koska hän kaikki osallut tietenkin fiksuja, niin sit se aiheuttaa hirveetä Kiinaa. Tämä kuulosti kyllä ihan siltä, että mä sanoin Kiina tohon loppuun, mutta ei nyt yrittänyt mitään Kiinasta, Kiina-vihjauksia tähän näin. Kauppasota käyntiin sinnekin vaan. No sotaan tääkin. Joo.